Mutta pääosissa nähdään tietenkin kaikkien rakastama Peter Sellers. Biisi tuppavat sinunkin kalisiin. Wayne's Worldin babyt kaatavat sinutkin. Wayne's Worldin jokit sinäkin tajuat. Every time you see this one incredible woman, you think you're gonna hurl. I say hurl. If you blow chunks and she comes back, she's yours. Wayne's World ja kesä on pelastettu. Perjantaina Suomen leffateattereissa. Kuvattuja rullia älä laatikkoon nakkaa, sillä tällä viikolla Foto 1 kuvien mukana kansion pakkaa. Kokemus, nopeus ja laatu on vuosien varrella aikaan saatu. Ammattilaatua jo 15 vuotta. Foto 1. Sus siunakko, tää senkyhän on Satu! Hinta ei! Satu senky vain 990. Tule Tuusulan suurhalliin! Mestareista. Nyt touhutaan kaikenlaista. Touhujen lomaan paahtoleipää Elannan omasta leipomosta ja Valion hylätuotteita todella runsaasti tarjouksia. Auringon palvontaan aurinkojuomia 1/3 litran pulloissa joka lähtöön, sillä mestaruus velvoittaa. Valitamme teknisiä häiriöitä, mutta pyrimme jatkamaan mahdollisimman nopeasti.